Aki on sitten hollilla. No nyt on päivä. Okei, okay, tuu pois sieltä ne despawnaa kaikki. Jani. Tuu. Se sun Steam avataris. Onks nyt joku maailmanlaajuinen... Onks tää nyt joku maailmanlaajuinen juttu, että laitetaan. Mun kaveri justiinsa pisti sellasen kai. Mietin, onks nyt joku juttu menos. Ai minkä laitto? Ihan tommonen samanlainen kissa, mut se vaan eri asento. Aijaa, ei. Ihan sama kissa. Aijaa. Mä mietin, onks tää joku universal kätti. Tää ei onks kaikki nyt valmiina. Mä ole valmis. Ei, niin limu ei vielä. Tää on. Mennos jo. Tää. Not gonna wait for you. No sitten. Join sen. Traitors! Miks mä oon meren pohjassa? Because that's where you belong, traitor. Staking inventory. Oi. Tervetuloa rakkaatista. Miks täällä on zombeja? Koska petturi. Voi vittu, tää on spavonialue, me ei voi tehdä tänne mitään. Oh my god, katsokaa kuinka paljon täällä on porukka. Heppoja! Herranjumala, onko se aasi? Mikä se on? Alright, alright! Sotaa, miehet! Timo! No? Onko se ollut joku Commander Spawn Protectionin se niinku asettamiseen? En mä muista yhtään. Anteeks ketä tahansa, mä vetäsinkään turpaa. Au! Ainut on se, että vetäisit meille kaikille hetkeks OP. Et saadaan vähän tota... Ui, purpula! Eit mii, pistol beast! God damn it! Valkoisia kukkia. Pisti! Nyt on MLG Pro 360 noscope fist boots, alright. No, kukka. Mulla ääni tässä, mitä ihmettä. Options. Kukki. Tää on mun mielestä jotain niin kaunista. Hei, miksi mulla ei kuulu äänet? Tää hemmettiä. Blokkimaisema. Ja Minecraft-musiikki. Ja vitun pimeä metsä. Vaat sä ole enää puuton näin helvetin. Tää on bugaa tää. On nyt vähän lagaa. Kato, kun se spawn protectio juttu on päällä, niin... Ei, tää vaan lagaa ihan julmatusti. Niin, lagaa. Siis mä saan tän boom hajalle, mutta niin... Noin blokit tulee takaisin pari kertaa. Tulee näköjään meikäläisellä. Lups. Vitsi. Mä en varmaan kyllä enää itse. Mä en muista enää miten tätä pelata. Se mit? Semmonen muu. Hakkaa kaikkea mikä liikkuu ja mikä ei liiku. Brilliant. Toni perkele peliin sieltä. Mä painan ihan vääriä nappeja koko ajan. Se hyvin näkee miten jotkut lähtee hätäisemmin tonne maan alle. Ihan umpimusta hevonen. Onks tää joku tuomion heppa? Ui, nyt sen lähetän jo. Ai se ei antanut mun ratsasta. Ja sen kyytiä heittäis pois. Ääsi, aina minä miehän. Miksi tää launcheri käynnistyi hitaasti? Pitäisikö tuolla IP:llä päästä sisään? Joo, onks sulla päivitetty toi? Joo, tai mihin asti? 1.72. Kai tässä on tää 1.6. Oh my god, manuaalisesti odottavan. Wow, peoni. Tää sanoo, että end of stream. Kribur! Ei, mä oon mulla miakka, hei. Mä saan sen ehkä. Näköjään se hajos. Hajos vähän varmaan muutakin. Ei se mitään, se on täällä metän keskellä. Tätä kukaan huomaa. Ei se mitään, ei se näky.
äkkiä vaan umpeen, kukaan huomaa, että on Ontto kohta. No joo, vähän. Mitä helvettiä? Mitä nämä ovat? Mitkä? Nämä. Mitä semmosia pinkkiä kukkasia vai? Niin. Joo, mä keräsin niitä, ne on peonyjä. Tähän tuli uusia kukkaseja. Tähän on tullut kaikkea uutta. Nyt ollaan tullut ihan uudessa maailmassa. Nyt ollaan jännän äärellä, kato. Todellakin. Perustamme tähän nyt, mikä tää on ihan suoraan tähän spaveniin joku pieni kyllä. Toi, miss on toi ihme joki vai mikä nyt onkaan, siihen eteen vois. Tai vesillä, taikka mistä me spawnat, ihan siihen spawnin viereen vois laittaa. Ah tossa, joo, kyllä. Sit, kun mä spawnasin sinne mereen, sinne vois laittaa. Mikäs on sitten niin arkkitehtuurimääritelmä tässä aloituspaikassa? Joo, kuka on pääarkkitehti? Vittu, minä en koskella yleensä me ollaan rakennettu aina ihan semmonen perus suomalainen mökkimaisema. Jossa sit on yks semmonen raha mikä säilö. Mikä se oli? Samuli kuokki. Tuliks Samuli yli? Kato, suo kuokkaaja Jussi, meiltä puuttuu vaan Jussi. Kuuluu yhtäkkiä semmonen hirveen. Tiedättekö mikä nyt pitää kyllä laittaa soima? No? Kun Suomi putos puusta, kaikki kävi minä. Hei, kuka hommaa meille ruokaa? Onko Samuli, joka hommaa ruokaa? Ainakin pistetään sit vaan farmia pystyy. Joo. Mitähän helvettiin mä teen? Mulla on puuta yks... vähän, mutta... Ja vitusti kukkasi. Mulla on perustat tänne Hollanni. Ei kannata varmaan sprinttaa täällä, niin... Hollanti, pitäis mun tehdä tuulimylly? Joo. Toimiva tuulimylly. Et se pyörii, kato. Musta tuntuu, et niin ei voi tehdä tässä pelissä vielä. Itseasiassa pystyy. Jos se vaan tarpeeksi iso... No se ei oo kyllä ihan sit normi tuulimylly näköinen. Periaatteessa jos vaan tökkis noilla... pistoneilla. Mitä et se näyttäis, et se pyörii. Hei, onks kaikki nyt OP-t? Ei. Pitäisikö laittaa, että pystytään rakentamaan tänne? En mä tiedä, mä pystyn nyt huitoon ainakin täältä paskaks täällä. Ah, no. Katsotaan, pystytkö lyömään. Näköjään mä voin laittaa tänne, mitä mä voin tuho... Aha, nyt tuli. Perkele! Tossa on ihan, mutta on mun mielestä pienentynyt tuo alue. Jäbät, mihin te lähitte? Tässä no, on mulla vieressä. Enkku, tänne päin. Mitään. Syyllä tänne. Jos tarvii. Okay. Cool. Mä voisin tehdä meidän vähän karkoille, että me saadaan vähän soihtuja. Joo, hyvä idea. Saadaan nyt tosta hetken. Sammuks soihdutkin täs nyt? Ei kai. Ei kai. Ei. Tuskin mun mielestä hienoa, että soihduis tulis vaan hetkellinen valonlähe, ja sit olisi joku muu, esim. Lyhty, mitä ruvetaan pystyttää. Todella toivoisin, että se menisi enemmänkin siihen, että saisi sitten lyhyn saisi yli tehtyä nopeesti. No just jotain kiveä, niin... Eks, mihin mä teen ensimmäisen talo? Mulla olisi nimittäin rakennusmateriaalia perustetaloa. Mulla on. Mä voisin aloittaa. Pistä näiden tää ympärille. Tää pieni hökkeli alkuun. Joo, tehdään joku semmonen purettava, semmonen mihin vaan. Tosi yksinkertainen pieni. Joo. Semmonen ruma. Mä teen ove. Rakkaat ystävät, nyt jää. Hyvä kun Markiplier puhuu tuolla taustalla, oot kuulunut amnesian ääniä. Lekku. Vaatin sen striimin ja pois. Ups, näkee otin. Sitten Sami, täällä on sulle neljä soittua. Aha, kiitos. Ei jos todellakaan nyt tossa. Hetkinen, toi muuten näytti. Zombie! Oseisiin veljet! Mä teen aidat tähän oveen ympärillä. There's zombies, Francis! Not vampires. Oi. Yläkaarti eteenpäin. Nyt kun tuu morsien ääniä tuota taustalta. Siinä on sulle soihtui. It's Homer. Samuli, pysähdy perkele. Mä siirrän tätä ovea vähän. Joo. Täällä manneja lähistöllä, kun ei paljon hevosia. That's racist. Kyllä. Venä, Samuli, mä siirrän tuota vähän keskemmälle. Ei no kaikilla ei oo vielä soittu. Että kun mä laitan nää... Mulle ei mitään. Mä laitan tuota suojat tähän ympärille. No, Henri! Nää? Kolmekä niinku sun kertaset nämä askeleet. Sit se tulee paljon sulavampaa. Oskeleton! Au.
otan hardilla, mutta tarvitsis kukaan miakkaa vielä? Ui, no mä voin ottaa. Okei. Okay. Lutsi, selvisi hengissä. Se, tässä. Se ei pudottanut luita. Henri! No. Ajana sulla, että sulla on niinku kolme välillä näitä. Muistakaa, että zombi takro. Niinku kaksi jokaiseen suuntaan, vähän niinku. Joo. Ei pitäisi olla noita. Hän spawnin viereen, pystyy kaikkea tekee. Oh oh. Mikä on? Helvetti, tos on. Se on noita. Noita? Ha. What? Jep. Oh my god, it's a... Apua! Mario Wizard. Mulla ei oo paljon helaa, mä kierrän tossa. Wizardit kuolee, saatana. Au. I have Abel. Vähän koristelen tässä. Abel. No niin, nyt on kaunis tää meidän piha tässä. Au, märkä kuolema perkele. Kattokaa, mitä meidän taloneessa on koristeltu. Voi ei kuole nälkään. Haluatko sä omenan? Anna omenan. Mullakin on itse asiassa. Ota tosta toinen. Nom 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 nom. Siinä on toinen. Älä nyt sotit sen vittu, Saimu. Nom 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 nom. Ruokavaras. Niin. Kauhea ahne paska. Mistä mä oon saanut lasiputelin? Noida vai? Varmaan sit noida. Ah, ja glowstoneen. No nyt kun saa glowstoneenkin, niin periaatteessa glowstoneesta voisi tehdä lyhtyjä. Se on se toimiva. Jep, glowstone saa nykyään hyvin. Sitten kun mä teen ton Grand Bazaarin, niin siitä saa. Voi nyt häiritsee yksi asia tämän maanalla. No. Mä vihaan 2 metriä korkeita tiloja. Kun on oikeassa elämässä pitkä jätkä, niin vihaa kaikkea matala. Aha. Vihaat sä sitten mua. No periaatteessa tätä on kaikki olla mua lyhyempiä. Sanotaanko kaikki, mä vihaan kaikkia semmoista, mikä on lähellä niinku mun päälakee hipoo. Niinku kattoja, tämmösiä. Kling, kling. Typerät katot. En mihin ne... Ui, sori! Jumalauta. No vittu, se just tulit siihen eteen. Sori, sori. Mä lähden stringejä. Ei mitään, ei mitään, ei mitään. Ei, kun mä käytän tangoja mieluummin. Puumena. Muistakaa, kun tuhoatte puun ja sit alkaa ns. Mätäneen, niin lähet pois, niin sieltä saattaa tippua niitä omenoit silloin. Juu. Meikäläinen löysi ihan jää tämän koko sen puun. Ai, tähänkin on lisätty nykyään äänet. Mihin? Patikkaisen. Ei ku... Nää luola-ambientit. Ei, niin on. Ei. Onhan, mä oon kuullut niitä pari vähän aikaa. Joo, ne on ollut vähän aikaa. Ne on kivoja. Ne on hirveitä. Ne on parhaita. Ne on omena! Mitä tuleeko se kisa omenasta? No hei, juoksu kilpa. Molemmat huutaa samaan kauan. Omena. Mulla on 2 omenaa sitten. Joo, mullakin. Huomaa kuinka vähän täällä on lihaa, kun kaikki me omenoiden perässä. Omenot on hyviä. Vaikka mä kyllä itse tykkään enemmän appelsiineista. No ei ne vielä boostati. Ikävä kyllä ei. Vähän mä olisin onnessani. Haluu vesimeloneet. Mä haluun kanaa. Ei kumpikaan vielä tullut vasta. Mulla on 10 rautaa. Mitä vittu? Tuo kuuluu zombiolina. Pitää nyt epätoivosti saada meille lisää niitä. Onko tää pysyvä mökki vai lähdetäänkö, vietäänkö tätä jossain kohtaa vittuun? Eikö se ollut purkuu ja sit tohon mikä tää on? Eikö sen tilalle voisi tehdä joku semmonen niinku kaivos sisäänkäynti tai tommonen? No sit voisi tulla kyllä periaatteessa joku kaivos. Ei, mutta eikö se ole sitten, jos ottaa tuon niin OP-homman pois, niin sittenhän me ei pystytä muokkaamaan tätä. Sanakaan, kun aurinko alkaa laskea sen verran, että pitäisi lähteä takaisinpäin. Mitä sanoit? Mä nyt on tässä. Sain mulla opet vielä kenelläkään. Ai ja. Onhan. Onko? Ollaanko me kaikki? Mulla opet. Niin, mutta ei meillä... Niin. Tää on mulla jo ainut kenellä opet, mutta me kumminkin pystytään rakentamaan täällä. Okei. Okay. No sitten. Mä laitan tosta sen verran pitkälle.
Jaa. Mitä mä oon saanut aikaa? Mä oon kerännyt paljon kukkasia. Mä oon kerännyt puuta ja kaikkea muuta. Yhden omenan alla. Kun mä katon tätä Aasiaa täällä, niin mä en voi olla kuvittelematta sitä, että se rupes kohta puhua Eddie Murphyn äänellä. And tonight I'm making waffles. Mites tää sit menee, jos me tähän johonkin läheisyyteen nyt taloja rakentaa, niin onks mitään real estate agenttia, josta pitää kysyä, että mihin pitäis viisaa rakentaa? Niin, kai tää oli joku. Vai onks se sitten, että jos sä meet, että siinä mielessä, että jos laittomasti rakentaa jonnekin, niin tullaanko se heti polttaa sitä? Mä voin olla se tuomioitsija, joka tulee polttaa talot, jos ne ei oo hyvässä paikassa. Aha, tää täytyy spawnin alue, mistä ei pysty hajottaa. Tässä on. Mm. Olet rakentanut laittoman sivurakennuksen, se poltetaan. Oliks lupia tähän? Ai ei ollu. Sinulla ei muuten ole terassin rakennuslupaa, naapurit eivät ole myöntäneet. Mulla on puolessa välissä toi ruokamittari. Vai sulla on sentään niin paljon? Joo, mulla on tulossa paljon siemeniä täältä. Kohta saadaan ruokaa. Itse mulla on bukaa, mä näen tyhjyyttä. Lonkero perseitä. Hirve tappaat. Oh, mennä. Mennään maan läpi. Lisää kukkasia. Täällä on mitään. Täällä on hirveä railo. Hirveä kuilu. No siellä. Sit vitsi, mulla bukaa nyt ihan sikana tää. No yllätys 6, mikä tää on kartta. Mulla vitsi, mulla alkaa muuten olla nälkä. Täytyy syö omin. Sieni! Sieni! Jätti sieni! Missä? Mulla. Ai niin joo, nyt jätti sieni on täällä vieressä mettässä. Niitähän pystyy kaataan, niissä on yli miljoonat siljoonaa ruokaa. Hei. Joku vois kaataa pari sientä tuolta. Miten se kaadetaan? Mistä tästä? Mä voin mennä kaataan. Mikä ilmansuunta? Mistä näkyy ilmansuuna? Miten ne kaadetaan? Hajataan taas sinne. Onko se toisuuta, minne sä katot? Kirveellä. Joo, tää, missä on noita ihme tatin näköisiä puita? Siellä on seassa aina niitä jättisiä, niin... Mitä mun... Kirveellä hakataan vaan paskaks. Mitä vittu? Kirveellä paskaks vaan. Mun puolesta tääkin alue, missä mä oon jo pyörinyt, niin silti toi maa näkyy silleen niinku tyhjänä. Mitä täällä tapahtuu? Mun Jos löytätte ruskeita sieniä, olisin tyytyväinen. Mä en löytänyt kuin kärpässienen tuolta. Tää on hyvä peli opettaa lapsille. Kärpäsieniä voi syödä. Tässä on hyvä soppa. Sekoitaan niitä ruskeisiin sieniin, niin se on hyvä soppa. Mulla on kaksi hunkuribaaris. Tää aasi laulaa. Okei, eikö Eddie Murphyn äänellä, eikö niin? Mikä laulaa? Mitä helvettiä toi aasi tekee? Hirveä näpeli. Toi on hirveä. Pekku, miksi sä oot puoliks maan sisällä? En... mitä? Hyppääpä ylös. Nyt kannattaa sit varautua. Niin. Näet sä, et Benkku on... En nä. Se menee ihan vaan. No ei hitoa, en melu. Mitä mun on pakko tulla chiikaa? Oliks näihin joku... mitä etti joku HD-teksturepäkki? Mitenköhän sen sai asennettua tähän? Mikä aasi, missä? Täällä. Vedettä. Tai ihan mikä tahansa aasi. Mitä? Nyt lopeta siitä. Miksi tekee noin? En mä kuule sitä. Löydät name tag ja antaa sen nimi. Joo, tässä pelissä voi nykyään antaa Creeperillekin nimeä ja se ei despawnaa ikinä. Jaha, mä annan sit sen nimisen. Onks meidän versio mikä? 173. 172. Sitten 2. Omena. Missä? Hyökkäykseen. Tuo ei oo se texture pakki. On kans vartijana täällä. Pistän kukat sinne. Koskaan mun kipinä vuoro. Vittu Enderman. Enderman. Mulla on sulle kukka. Joo, ei kannata haastaa. Mitä sä kattelet? Mikä sä oot? Et sä tiiä? Tifa Lockhart Final Fantasy 7.
Kieltämättä vähän muistuttaa, mutta en mennyt sanomaan, koska... Hiukset. Pumpkins. Noin ihan äkkyretti on, mutta aika lähellä. Aiheas pumpkins. Pumpkins. Voi niistä tulee kasvava ruoka. Ei, kun niitä täytyy nyt laittaa niin palamaan tohon, kun on Halloween. Yksi olisi hyvä, että meillä pitäisi olla kyllä penkulaa mulla, kun me ollaan vartiossa, niin meidän pitäisi olla päässä semmoinen. Ei, Endermani ei näe meitä se. No täällä on yksi Enderman. Creeper. Täällä on, mikä en tää on? En minä ole. Etelä-suunnassa. Siellä mun takana. No niin, Creeper. Come at me, bro! Nyt se mun tässä on helat täytä. Tässä on ruokaa. 3 ruokaa jäljellä. Mä antaisin mielelläni safkaa, mut mulla ei oo anta. Die, löysikö kukaan nyt sieni? Onks me vaan ollaan ruunasta? 19 punaista sientä. Mulla on kans kärpäs sieni 30. Timo. Onks kellään ruskeeta? Mitä? What's my back? Joo. Mä en kyllä enää uskallais haastaa Endermanen. Sit kuuluu niin pelottava ääni, kun se ruskii niin rätinä. Viimeks mä yksin pelissä haastoin semmosen, kun se Inner rupes kulma lokkasi ulos. Sen ja kuulostaa kyllä semmoset pitkät kireätä piarut, kun ne alkaa. Okei, okay, kuka on tiukka persee piereskelle sit mun läheisyydet? Oi, mikä se on? No se on minizombi. Oh, minizombi. Ei. No oli kuule. Häh? Ai se on. Mä ajattelin, että täällä tarkoitit tota taas. Ei tää omin persettä, mutta... Oho, se on kyllä lähellä, liian lähellä. Puurankoja. George. Hämiksiä! Oh, kaks. Ne hyökkää. Hämisfarmi täällä. Mites lankaa? Kyläkaartilainen on tulossa. Varo Sami, sun oikealla. Hyökkäykseen! Perkele! Onks joku heittää mulle kirveen? No, oh, mä oon tullut sun kivi. Mä oon tullut. Sä oot siinä, Samuli. Ai mä kuolen ihan just. Joo, kiitos. Hei, jäbät, mulla on 1 HP, fucking pakita, help. Pakita. Fucking help. Tass ollaan. Mulla onki. Jää pelkää käyttää sitä. Hui! Talo. Yes. Vitsi. Jani on kun on neula pyyny. Hei, tiettäkö? Onks teillä, hei, onks teillä nuoli? Ei oo. Mä tää talossa. Eiku, mulla on yks. Ota. Kolme löytyy. Meidän kattoo rikotaan. Antakaa mulle, mulla on jouskari. Siitä lentää. Mä tuon kaksi. Samuli, miksi meidän kattoo rikotaan? Ja niin, tässä koska on kaksi. Koska korkeennus. Kiits. Noni, nyt ootte herran kuule kämmenellä. Onks tää nyt yks ylemmäs vai? Hyvää no. Halloweenia kaikille.